Mikähän mahtaa taas nyt tätä YouTubeakin vaivata? No niin, nyt se meni. Piti heti avautua. Mä yritin laittaa videolle tällaista, tai videolle kuin YouTubeen tällaista loistavaa video. YouTube herjas 10 minuuttia, että tuli virhe, en voi laittaa. Eikä se paska kertoo, mikä virhe se on. No ei ainakaan ollut varmaan tiedosta, koska viikkoa oli 900 kilotavua. Olikohan liikaa. Paljon muuta teillä muut vlogkaat, paljon teillä on niin kuin tiedosta kokonaan niin kuin suunnilleen teidän videoissa. Käytättekö tätä pakkausta? Mulla on ihan yyperpakkausta ja saa ihan saatanan pientä niin kuin tiedosta kokoa. Se on ihan päällikkö.